Tää tanssiurheiluseura Rolling on muuten hyvä seura. Mun mielestä Rolling on hirveän ammattimaisesti hoidettu seura. Siihen nähden, että kaikki tehdään kuitenkin ihan täysin talkoovoimin. Meillä on infrastruktuuri, viestintä ja toiminta, ohjaajakoulutus, kaikki on tehty niin hyvin, kun se vaan pystytään niin kuin näillä resursseilla tekemään. Ja yksi, mikä mun mielestä on aika merkittävä asia, on se kanssa, että me tehdään jonkin verran, aika paljonkin ehkä suhteellisesti, sellaista tavallaan niin kuin hyvän tekeväisyystyötä. Eli me käydään just tuolla päiväkodeissa vetämässä tanssitunteja ihan pikkulapsille ja lapsiäitiryhmille, ilman että me pelotetaan niistä yhtään mitään. No heillä on hyvin ammattimaisesti hoidettua toimintaa, juuri huomioiden myös tämä, että heillä ei ole palkattua työntekijää, että kaikki tehdään vapaaehtoisvoimin. Lisäksi on tehnyt isoja satsauksia, nämä tilat on vuokrattu omaan käyttöön ja remontoitu. He kouluttaa ohjaajia, järjestää kaiken ikäisille toimintaa. Ja yksi hieno, mikä tässä seurannassa on tullut esille, niin se, että harrastajat, kaikki eri ikäiset, harjoittelee samoissa ryhmissä. Täällä on hyvä tunnelma ja tää on tosi monipuolinen seura. Että yleensähän tanssiseurat on niinku, lähtee siitä kilpatanssista, mutta että täällä on toki paljon muutakin. Täällä on lapsille eri-ikäisille bailatino babyista, ihan niistä pienistä ja ihan sitten lavatanssipuolella siellä on sitten kaikenikäisille. Että jokaiselle jotakin. Tanssiurheiluseura Rolling!